Istu korokkeelle. Aseta kädet ristiin rintakehälle ja ota olkapäistä kiinni. Nouse seisomaan suoraksi ja ojenna myös lantio. Palaa istuma-asentoon. Voit tehostaa liikettä nousemalla ylös juuri, kun olet koskettamassa koroketta. Toista liike 10-15 kertaa. Haastavamman version saat, kun teet liikkeen yhdellä jalalla. Asetu istumaan korokkeen reunalle. Aseta kämmenet, sormet eteenpäin korokkeen reunalle, itsesi molemmin puolin. Laita jalkapohjat eteesi maahan niin, että polviin tulee vähän yli 90 asteen kulma. Siirry eteenpäin siten, että olet tyhjän päällä. Laske takapuolta selkä suorana kohti maata ja punnerra käsivoimia käyttäen takaisin ylös. Pidä hartiat rentoina. Toista 10-15 kertaa. Jos haluat haastaa itsesi, pidä jalat suorina edessä, kantapäät maassa. Tee ensimmäistä liikettä 10-15 toistoa ja siirry sitten toiseen liikkeeseen ilman taukoa. Pidä sitten pieni tauko. Toista 2-4 kierrosta.